sitten on vahviketta, mutta niitähän löytyy myös, on merinovillapohjasta, alpakkapohjasta. Glada typer som vill ha de senaste nyheterna och sådana här hjälpmedel. Nyt saa onnitella. Ja sitten kaupunki Kauhava onnittelee. Mikä se lähti sille toiseille, että en mä tiedä, onko mä silleen haaveillut lastenkirjan kuvittamisesta, mutta ylipäätään kirjan kuvittamisesta, mutta sitten se vaan loksasti siinä matkan varrella se aihe. Mitä sitten nämä kuvat, sitten kun tuli tietoa, että lastenkirja ja lähdettiin? Sitten jonkun verran tehdään myös niin sanottua yötuskaa. Ja nyt kun sä huomaat, että miten tuon haaviin huilin tiedä, mutta on kuullut semmoista huhua, että... Hei, Taanu, hei, sieltä tulee äkkiä. Mutta kokeilkaa, se voi joku tärjää.